Santeri Manteli Aronkytö. Hän on 126 cm pitkä ja painaa viimeisimmän tiedon mukaan noin 275 kiloa. Hän pelaa sunnuntai Hönsiliigassa Viitosdivarissa ja on siellä penkin lämmittäjä. Ja sitten katsomaan hänen taidon näyttäjänsä. Vähän epäröi. Mitä hän oikein tekee, en tiedä. Joo, sitä oi kuinka hieno veto sinne. Ja sitten vielä tämmönen tuuletus perään. Jimbols Hannulin. Hän on 176 cm pitkä ja painaa noin 500 kiloa. Hän näyttää vähän Jack Blackilta ilman partaa. Hän pelaa ammattilaistasolla Valenciassa Espanjan La Ligassa. Hän on voittanut siellä yhden La Ligan vuonna 2004. Hän pääsi joukkueeseen sokeri-isänsä avulla, joka on siellä töissä. Ja tässä hänen kaunis taidon näytteensä. No niin, katos mitä täältä tulee. Sehän lähti ihan kiertorilla. Mä en tiedä, että miten tää voitti La Liga, mutta sieltä vielä hienon tuulitus sui. Joo, viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Luka Hyypiä-Rohikkaa. Hän on 223 senttiä pitkä ja painaa noin 100 kiloa. Todella lihaksikas ja hyvässä kunnossa. Hän on voittanut Liverpoolin kanssa 3 UCL:ää ja 1 World Cupin. Hänen uransa on kuitenkin vaakalaudalla, sillä hänellä on 15 syytettä lasten vapauden riistosta. Huolimatta tässä vielä hänen kaunis taidon näytteensä, eikä semmonen fidget-spinneri sieltä sitten oi suoraan yläkulmaan. Nyt on nättiä, kyllä selostaa tykkää. Sitten päästään itse haasteen pari, eli ekana vuorossa olisi vaan 1 kosketus saattaa, eli periaatteessa suoraan veto. Ja Jimillä totta kai menee ohi, hyvä Jimi. Sitten Santeri Manteli. Joo, ihan hieno maali, en tiedä mitä Veska tekee tossa, mutta joo. Sitten vielä Hyypiä. Oi, toi oli kyllä paras veto, mutta vähän ohi. Mä en tiedä mitä tuo kameramies tuolla vähän murisee, mutta nyt mä annan teidän rauhassa katsoa tätä haastetta, että mä en kauheasti puhu tässä päälle, niin nauttikaa. Missä se meni? Sitähän minäkin mietin tässä. Sieltä kaunis maali, ai jetta kun on nättejä. Joo, tämä Manteli nyt leikkii tässä jotain sankaria, mä en tiedä mitä tää on tässä. Ei, tää oli hyvä. Tässä kameramies sai vakavan sairauskohtaisen, mutta hän on nyt kunnossa onneksi. Hyvä Jimi! Santerihan pyöri kuin viimeistä päivää. Paljon. Joo, vedä. Vedä. Hyvä. Vedä. Ei mitään. Sehän meni maaliin. Menikö? Tässä on meidän voittaja Luka Rohikkaa. Hyvä Luka. Oli hyvä ottelu. Santeri oli paska, mä olin paska. Luka sen sijaan. Luka oli ihan vitun hyvä tässä. Että joo, respect Luka. Kiitos.
Mutta miten se meillä nyt tapahtuu? No. Me mennään tonne viimaan. Nyt. Oi. Se on sitten siinä se haaste ja kiitos kun katsoitte ja toivottavasti nautitte.